Remo täällä ja tämä on analyysipohjainen video pohjautuen uuteen vuoden joukkueeseen, joka on Defensive Team of the Year, jonka minä suomennan puolustuksellinen vuoden joukkue. Jotkut muut suomentaa puolustava, mutta jos ollaan vähän tarkempia kuin eräät, joista vielä tässä videon aikana tulen mainitsemaan, niin olkoot se puolustuksellinen vuoden joukkue. Tässä videossa siis perustatsien, höpöttelyn, pisteiden lisäksi analyysiä koskien, että miksi nämä pelaajat ovat päässeet tähän joukkueeseen, miksi jotkut ovat nähtävästi jääneet siitä ulos, ja sitten toisaalta taas myöskin heitän pyyhkeitä EA Suomen suuntaan siitä, että he vuotivat tämän joukkueen sisällön 6 tuntia etuajassa, ja se oli ihan käsittämätöntä, miten ne voi olla niin amatöörimäisiä siellä, että voi luulla, että jenkkien kellonaika on sama siellä. Ja sen takia ne julkaisivat siis. Mutta joka tapauksessa tämä joukkue sisältää semmoiset pelaajat kuin Milan Lucic, Anze Kopitar, Mark Stone, Brad Marchand, Patrice Bergeron, Jonathan Davis, Justin Williams, Jordan Stahl, Wayne Simmons, Mark Vokes, Bracken Kearns, Kyle Pettit, Ryan Suter, Victor Hedman, Marc-Edouard Vlasic, Jake Mazin, Joonas Järvinen, Joel Genassi, Roberto Luongo ja David Rautio. Ja bug. Joten katsotaan tämä ensi alkuun siis ne, jotka tulivat. Viimeisellä viikolla yhteensä siis, koska tämä on puolustuksellinen viikon joukkue, mutta jos tämä olisi normaali viikon joukkuevideo, niin se olisi viikon joukkue 28, viikolle 12. Yhteensä 37 uutta korttia, eli 17 muuta korttia kuin nuo totukortit, 5 merkkipalua, 4 ottanut tähtipelaajaa, 4 muistoja ja 4 muistoja junioriajoilta, kuten nyt voidaan niin tökirästi suomennella. Kaiken näköistä hauskaa täältä. Nämä muut kortit, mitä tulivat, olivat Brandon Morrow flashback uransa lopettamisesta. Nämä junnut. Täällä oli itse asiassa jopa pari ihan käyttökelpoista pelaajaa, mutta mä en tiedä paljon ne oikein maksaakaan. Eikä sekin pelannut Flintissä, vaan Plymouthissa, mutta se joukkuehan siirrettiin. Valitettavasti. Scott Gomez flashbackissä. Nyt täytyy kyseenalaistaa, että miksi he käyttivät tässä kautta 9900 sitä tulokaskautta. Kyllä sillä olisi ollut enemmänkin kuin 70 pistettä joillain tietyillä kausilla. Niin kuin Rangersissa esim. Sitten 2 lisää eläköitymistä Euroopasta. Kattokaa joku David Vibornin. Ne oikeasti otti Vibornin eläköitymisestä oikeasti flashbackin huikeaa. Ja Pierre-Marc Bouchard, no se nähtiin jo Totypack openingissa. Hehe. Marleau, Miller, Vermette, Hartnell, Tjuttin. Toi Vermette alkaa olla aika hyvä niinku 85 aloitus äijäks, että niinpä niin. Ja Marleau nyt on ihan nopea, Miller ku 650 pelin merkkipalu. Ottelun tähtipelaaja Daly, Andersen, Talbot ja sitten vielä Brian Elliott, josta ei tullut banneria. Ei ole. Koska miksi olisi tullut, koska sehän olisi vienyt huomiota pois tältä uudelta vuoden joukkueelta. Joku yksi Elliott, pyh. Mutta sitten pitääkin alkaa kritisoimaan tästä. Oletteko nähneet tällaista banneria aikaisemmin? Aivan niin. Mistäs tämä nyt oikein on tullut? Tämän oli EA Suomen julkaisemassa Facebook-päivityksessä eilen. Oliko se nyt kello 6 vai 7 illalla? Elikkä monta tuntia etuajassa EA Suomi julkaisi tämän puolustavan heidän vuoden joukkue puolustus. Kyllä vain. Vuoden joukkue puolustus joukkueen siellä niin. Ja sehän johtui siis siitä, että jotkut luulivat siellä, että se kellonaika, milloin se piti julkaista, oli Suomen aikaa. Vaikka se oli Jenkkien kellonaikaa. Niin aikaeron puolesta ne julkaisi sen niin monta tuntia etuessa. Ja sen myötä esimerkiksi minä hyödyin siitä, että Mark Stoneista tuli tämä totu ja kävin heti kaappaamassa 3 niitä marketista ja myin ne yhteensä 180 tonnin profiitilla. Oi voi. Ja näin ollen, niin näin siitä sitten ihmiset hyötyivät, kun hinnat nousivat yhtäkkiä. Eikä EA edes tiennyt, mikä niihin iski, mutta kyllä me tiedämme. Se oli EA Suomi. Saikohan tästä Henkka ja Krisu nyt sitten jotain nuhteita kenties? No ei olisi kyllä eka kerta. Kattokaa nyt tätä yhteisön totyn banneria. HUT-yhteisön vuoden joukkue. EA:kin julkaisi niinku ihan orkkissivuilla tämmösen hienon bannerin kokonaisuudessaan, että
kaikki pelaajat näkyy kerralla tässä. Ei tätä EA Suomen sivuilla ollut. Että kuinka huono on EA Suomi? Tässä katsotaan sitten tätä puolustavan, no niin, siellä on EA Suomi taas suomentanut sen puolustavan vuoden joukkoja, mutta minä suomennan sen paremmin. Kiitoksia vain tästä. Mutta täällä lukee siis, että juhlistetaan pelaajia, joiden kausi on ollut erinomainen puolustamisen näkökulmasta. Okei. Joo, mites tähän vastattiin englannin kielellä? These are players who play well on both ends of the ice. And were key contributors to their team's success on defense. Niin. Kyllä toi vähän typistetymmältä kuulostaa ja yleismaallisemmalta ja oikeastaan merkityksettömämmältä tuo suomalaisten versio tästä kokonaisuudessaan. Mut sit mennään kohta siihen aiheeseen, mikä tässä onkin, että miksi nämä pelaajat on tullut tänne. Tää ei oo mikään puolustava vuoden joukkue. Tää on vuoden kahden suunnan pelaajien joukkue. Koska niitten on pitänyt tehdä jotain ja paljon, myös hyökkäyspäässä. Koska nähtävästi tähänkin puolustavaan vuoden joukkueeseen oli aika kovat pisterajoitukset. Että kuinka monta pistettä oli pitänyt tällä kaudella tehdä. Ja sitten vielä huippuna toi, että tässä Suomen EA:n sivuilla lukee, että muista palata ensi viikolla, kun julkistamme alle 23-vuotiaiden vuoden joukkueen. Niin. Ja tässä nyt tuli näitä väärinkäsityksiä taas. Kaikkea johtuu sitä EA Suomesta. Jos mennään taas englanninkieliseen, siellä lukee, että be sure to come back next week when we announce the 23 and under team of the year. And under. 23 and under. Ei alle 23. Vaan alle 23 ja 23-vuotiaiden. Elikkä alle 24-vuotiaiden vuoden joukkue. Elikkä tästä nyt sitten, että ketkä oli niin hyviä kentän molemmissa päissä, että pääsivät tähän joukkueeseen sitten kerta kaikkiaan. Katsotaan ensinnäkin nämä NHL-ulkopuoliset äijät, eli Kearns, Vokes, Pettit, Genazi, Järvinen ja Rautio, että mitä ne teki, että ne päästänne? No ensinnäkin tuo Rautio. No, SHL:stä nähtävästi oli sitten valittava maalivahti tänne. Jotenkin Ruotsin liiga on nyt sitten vähän etualalla enemmän kuin nämä muut. Mutta sehän on ihan EA:n vika, että siellä ei kenellään pelaajilla ole mitään pelaajakuvia. Niin David Rautio oli silloin paras vaihtoehto. Koska, siis no niin, siellä ei ole kauhean montaa hyvää maalivahtia pelannut tällä kaudella, joilla on oikeasti joku kortti hutissa. David Rautiokin pelit melkein puoliksi siellä joukkueensa kanssa. Ja sillä oli yksinkertaisesti paras päästettyjen maalien keskiarvo niistä, jotka on hutissa. Ja se on vielä päästettyjen maalien keskiarvo. Siis se ei ollut edes niinku torjuntaprosentti, mikä pitäisi olla ykkönen, vaan joku päästettyjen maalien keskiarvo. Kyllähän nyt kaikki tietää, että kyllä se torjuntaprosentti on paljon tärkeämpi kuin päästettyjen maalien keskiarvo. Entäs sitten tämä Joonas Järvinen? No, en tiedä, olisiko nimen puolesta täällä joukkueessa, koska tässä nyt tullaan havaitsemaan monta eri tapaa, että minkä takia he ovat tässä joukkueessa. Tosin, Järvisellä on plus 19. Se on 28. SM-liigapisteessä, 8. plus miinuksessa. Ja se on muutenkin yleismaallisesti niin kuin tiedetään, että Järvinen on aika semmoinen hyvä puolustava puolustaja. Siis nimi taas. Mutta se on se juttu, että mihin mä oon tosi pettynyt, että EA oikeasti käyttää plus miinusta tärkeänä indikaattorina sille, että ansaitseeko pelaaja jonkun puolustavan vuoden joukkuekortin. Niin kuin toi Mark Vokes, joka voitti D-liigan plus-miinustilaston pluslukemalla plus 17. Se oli toki myös 22. pisteessä. Sillä oli tosi hyvä pistekeskiarvo. Se teki paljon pisteitä, mutta se voitti plus-miinustilaston. Ne päätti pistää sen tänne. Siis, mä en voi käsittää sitä, siis. Okei, siis se on ihan ok mulle, että jotkut ei ymmärrä, miten huono tilasto se plus-miinus on. Mutta kyllä se vaan pitää tunnustaa, että se on todella huono, siis miten tahansa asioita kattoo, niin se ei toimi yksilöllisenä puolustuksen apuvälineenä ja yritetään mitata sitä, että kuka on hyvä puolustamaan ja kuka ei. Koska esimerkiksi tässäkin joukkuessa on joku Justin Williams, jonka plus-minus lukema on plus 18. Ja arvatkaas, kenellä täsmällisellä samalla äijällä se on sama. Se on Alex Ovechkinilla myös plus 18. Ja olisiko Ovechkin päässyt tähän puolustavaan vuoden joukkueeseen?
Itse asiassa olisi, tietyillä perusteilla. Esimerkiksi taklauksia katsomaan. Mutta siitä tullaan sitten myöhemmin siihen, että mistä nämä pelaajat on tänne tullut ja revitty. Tämä Joel Genazzi on mielenkiintoinen tyyppi. En edes tiennyt tämän pelaajan olemassaolosta ennen tätä D-totyä. Hän oli tällä kaudella 7. Sveitsiliigan pisteissä ja plus-miinus lukema -5. Elikkä niin. Tässä joukkueessa on myös Wayne Simmonds ja sitten esimerkiksi muutkin ajat Wayne Simmonds ja Mark Stone, jolla on molemmilla pluslukema -5. He ovat silti tässä joukkueessa. Siksi, koska sitä on yleen katsottu. Ei ole välitetty siitä. Onneksi. Koska nämä molemmat olivat ansainneet kuitenkin paikkansa tässä vuoden joukkueessa. Mutta sehän, että niillä on huonot plus-minustilastot, johtuu vain siitä, että ne pelaa niin huonossa joukkueessa tällä kaudella. Suhteellisesti mitattuna. Siitähän se johtuu. Mutta tämä Genazzi teki siis paljon pisteitä tällä kaudella, ja hän pääsi puolustamaan vuoden joukkueeseen. Mutta katsotaanpas nyt Elite Prospectsista, että mikäs tämä Genazzi oikein on miehiä. An offensive defenseman. He tends to pinch too often as he usually makes the step forward instead of securing the defense and gets into trouble. Vain 2 kuukautta vanha päivitys tämän pelaajan kyvystä. Jaa. Että hyökkäävä pakki, jolla on vaikeuksia omalla alueella. Sitten mietitään, että minkä perusteella sitten Genazzi on kerta sitten päästä. Minä en keksi mitään järkeviä selityksiä. Tämä Petit oli kaikista randomein valinta tähän koko joukkueeseen. En tästäkään pelaajasta ole kuullut ikinä aikaisemmin. Vain 21 tehopistettä tällä kaudella. Plus-miinuksessa siellä 55. Ja koko OHL:n pisteessä siellä 166, joten siitä se ei ainakaan jäänyt kiinni. En taaskaan keksi yhtään syytä sille, että miksi se on tässä joukkueessa, paitsi että jotkut nimet tai sitten jotkut analyyttikot OHL:n suhteen sanovat, että se on hyvä puolustamaan. Mutta ei sitä suoranaisesti näistä tilastoista ainakaan näy. Entäs sitten tämä Bracken Kearns? No, suomalaisillekin tuttu pelaaja. Hänet muistetaan, että onhan se nyt semmonen ihan laatuäijä siellä. 52 pistettä tällä kaudella AHL:ssä, 9. hyökkääjien pisteissä, 7. plus-miinuksessa +20. Ja noin paljon pisteitä. Kyllä mä luulen, että tuossa on tarpeeksi näyttöä sillä, että miksi on tässä tiimiin valittu, mutta niin, nehän on ne EA-kriteerit. Minähän en varmaan olisi tätä Kearnsia tänne valinnut. Niin kuin esimerkiksi olisi voinut valita vaikka SM-liigasta jonkun Josh Greeninkin sinne. Miksipä se ei. Tuntuu luonnolliselta vaihtaa Vauxin jonkun Greenin kanssa, paitsi että ai niin, no sehän pelasi jossain KK:ssa. Eihän se nyt mitään plus-miinus-tilastoja voita. Niinpä. Okei, katsotaan tästä sitten nämä kaikki NHL-pelaajat. Niitä tulikin aika paljon, kuten varmaan olette siitä tietoisia. Nämä on järjestetty pisteiden mukaan, tai pistekeskiarvo. Toissijaisena ominaisuutena. Joten täältä näkyy, että mä oon nyt listannut hirveen kasan kaiken näköisiä statseja, että minkä perusteella ne pitäisi olla tässä jengissä nyt sitten. Siellä on oikeastaan pisteet, sit noin jäähyt, niin ne ei ole mikään indikaattori, ne vaihtelee aika isolla välillä. Plus minus on nähtävästi indikaattori EA:n mielestä. Taklaukset, blokit, riistot, ehkä nuo annot eivät niinkään, eli siis kiekon menetykset. Niin ne ei varmaan ole tärkeitä. Mutta tähän mennessä siis pisteet, plus-miinus taklaukset ja blokit ovat ja riistot. Entäs edistyneet tilastot, eli Advanced Statistics, Corsi ja Fenwick, niiden keskiarvot tossa listattuna. Onko niillä jotain merkitystä? Ei, minun mielestäni ei ollut EA:n mielestä, niin kuin EA ei katso paljon mitään näitä statseja. Sitten siellä on yksi semmoinen, millä on selkeitä merkitystä, mutta se ei ole mikään suoranainen indikaattori. Kuinka monta puolustavan kentän totvikorttia nämä pelaajat olivat saaneet menneen kauden aikana? Ja kuten huomataan, niin siellä on vaan 3, jotka ei ollut saanut yhtään tätä aikaisemmin. Marchand, Williams ja Vlasic. Kaikilla muilla oli ainakin 1. Sitten JS Starts, eli kuinka monta prosenttia pelaaja aloittaa hyökkäysalueella aloituksessa. Tämä on jonkunlainen indikaattori, mutta ei suoranaisesti niinkään sekään. Ja sitten viimeisenä tuo selkeä kautta Norris äänestykset. Elikkä se kuvaa sen nimen vaikutusta. Ennemminkin. Se ei kuvasta mitään suoranaista tilastoa, vaan sitä, että mikä on sen pelaajan nimen taso. Elikkä siinä on 3 parasta, maksimissaan 3 parasta selkeä
trofiäänestyksen listausta sijoitusta sillä kyseisellä pelaajalla ja puolustajalla 3 mahdollista, mitä tuohon mahtui, parasta Norris Trophy äänestyssijoitusta joiltain kausilta, aikaisemmilta kausilta, koska nehän tekee sen nimen. Ja sitten siellä on noin muut, eli kuinka monessa on järjestyksessään pisteessä ja kuinka monessa on järjestyksessään plus-miinuksessa. Jotenka, tätä kun huomataan, niin pisteet siis vaihteli aika isolla välillä, mutta silti Jordan Stahlin hyökkääjän 43 pistettä, sitä alle ei löydy ketään. Myöskään puolustuksessa Masinin 38 pistettä, sen alta ei löydy ketään. Siinä on selkeä pisterajoitus. Täällä on esimerkiksi jotkut Justin Williamsit ja nää, ja sitten toi Vlasic, niillä on 39 pistettä ja niillä on 49 pistettä Williamsilla. Ne nyt pääs tänne. Niillä oli tarpeeksi pisteitä. Aivan. Mutta esimerkiksi semmonen Chris Kreider, joka sai 3 puolustavan kentän totvikorttia, ei päässyt. Miksi? Koska sillä oli liian vähän pisteitä. Vain 34 kappaletta. Tässä oli olennaisin syy sille. Elikkä sen lisäksi, että oli se pisterajoitus, niin niiden pisterajoituksen lisäksi oli muita rajoituksia tässä. Ja yhteenvetävästi sanottuna, että miksi jotkut pelaajat on päässyt tänne, niin ne on ollut hyviä tietyillä puolustuksen osa-alueilla. Elikkä tässä joukkueessa ei ole yleismaallisesti, tai no voi sitä jollain tasolla mitata, että yleismaallisesti parhaimmat puolustavat pelaajat, jotka niin kun on hyviä molemmissa päässä kenttää, että tekee sekä paljon pisteitä, että osaa sit jokseenkin puolustaa, tai niillä on jotain semmosia puolustuksellisia tilastoja, mistä EA välittää, että ne vois olla hyviä kandidaatteja tähän joukkueeseen. Mut se, että on hyvä, vaan jossain ehkä yhdessä tai kahdessa niistä statseista, mitä EA ottaa lukuun, kun ne valitsee ne pelaajat tänne, niin se riittää. Elikkä tämän joukkueen pelaajat on sekoitus tiettyjen puolustusstatsin parhaimmistoa kaiken kaikkiaan. Kaikki on valittu vähän niinku eri perusteella tänne. Et niinku se on ihan selkeä ero siihen, että miksi offensive totui valitaan, vaan no niin, sinne pistetään ne parhaat pisteiden tekijät. Piste. Mut tänne kaikki on valittu vähän niinku eri perusteella. Koska ne EA käyttää niin montaa eri kriteeriä, että miksi ne valitsee nää pelät tänne. Jotkut on valittu tiettyjen ominaisuuksien, jotkut on tiettyjen ominaisuuksien perusteella valittu tänne. Jotenka, minkä vuoksi tietyt pelaajat sitten valittiin tänne? Elikkä aloitetaan tästä eniten pisteitä tehneestä Anze Kopitarista. Valittiin tänne ensisijaisesti plus-miinuksen ja nimen takia. On Selk-trofi-äänestyksessä ollut korkealla. Silloin 2 totvikorttia ollut. Elikkä sekin kuvastaa jotain. Ja se on koko liigan ykkönen plus-miinuksessa. Minä en sitä plus-miinusta käyttäisi, mutta ei aina nähtävästi käyttää. Entäs sitten Bergeron? Jälleen kerran kyse on nimestä, niin kuin etenkin nimestä. Sen lisäksi Bergeronilla on paljon blokkeja hyökkääjän paikalta, yli 50. Sen lisäksi sillä on aika paljon kiekonriistoja, mutta loppujen lopuksi se nyt ei niin paljon vaikuta ja sillä on vähän kiekon poisantojakin. Ja kyllä Bergeron olisi muutenkin ansainnut tämän totun kyllä selkeästi, koska sen advanced statistics on ihan brutaalin huikea. +8 niin kuin keskiarvolla Corsi-Fenwick-akselistolla ja ottaa silti vaan 43% kaikista vaihdoista aloittaa hyökkäysalue, niin se on ihan uskomatonta ja siksi kyllä Bergeron on tosi kova äijä. Entäs sitten Mark Stone? Mark Stone on ollut hyvä tällä kaudella. Se näkee noista +4.9 Corsi-Fenwick, sillä oli yksi puolustavan kentän totvikortti aikaisemmin. Ja kuitenkin Stone valittiin tähän joukkueeseen aika lailla blokkien ja kiekonriistojen ansiosta. Mark Stone on ollut tällä kaudella aivan ylivoimainen kiekonriistos, vaikka kiekonriistotkin on aika heikko statsi loppujen lopuksi. Se ei kauhean helposti tai silleen hyvin mittaa sitä, että kuka on hyvä puolustava pelaaja, kuka on muutenkin, mutta kun Stone oli siinä tilastossa niin ylivoimainen tällä kaudella, jos Stone on 125 ja muilla ei ole edes 70, niin kyllä se on jo niin ylivoimainen ero, että just sen takia, koska joku pelaaja erottautui niin hyvin omaksi edukseen jossain tietyssä tilastokategoriassa, niin siksi Stone laitettiin tänne. Tämä olisi voinut laittaa myös tuohon U24-totuun kyllä, mutta en näki, että Stone on tarpeeksi hyvä olla täälläkin. Ehkä sinne U24-totuun, me ei tiedä oikein tarkalleen, että onko se systeemi sama kuin defensiivitotuus, pitetäänkö sinne vaan kaikki 9 parasta pisteiden tekijää vai jotain. Emme tiedä. Brad Marchand on tehnyt aika paljon pisteitä tällä kaudella. Ja
mä en oikein keksi tälle Marsonille mitään muuta semmoista syytä, että miksi se olisi päässyt tähän joukkueeseen kuin plus miinus. Niin kuin puolustavan pelaajan näkökulmasta. Marshan on plus miinuksessa 9 liigassa tällä hetkellä. Sillä on aika vähän nimeä loppujen lopuksi selkekandidaattina. Ja kuitenkin Marshall ansaitsi tämän totun, koska sillä on tosi hyvät advanced statistics, että se aloittaa vaan 45% vaihdoista hyökkäysalalta ja silti sillä on plus 7,3. Se on aika sama taso Bergeronin kanssa. Mä en isästi tiedä, että pelaa sen samassa ketjussa, koska mun mielestä näyttää siltä, että ne pelaa samassa ketjussa. Tosin plus miinuksessa on aika iso ero Marshallin eduksi kuitenkin. Että vaikka se on tehnyt paljon pisteitä, niin silti ne kaivoi tänne sen plus-miinuksen taas, millä ne pisti sen jengiin. Ei Marshallilla ole edes ollut paljon taklauksia tällä kaudella, siis vaan 52 taklausta. Siis miettikää, täällä on joukkueessa paljon enemmänkin semmosia jäjiä, joilla on paljon enemmän taklauksia. Niin kuin Wayne Simmons. Wayne Simmons valittiin tähän joukkueeseen käytännössä taklausten vuoksi. Sillä on niitä toisiksi eniten tässä joukkueessa, 176. Sillä oli yksi aikaisempi puolustava totvikortti. Ja toisaalta se kuitenkin ansaitsi paikan tässä joukkueessa silloin jollain Philadelphiassa, niin plus 4,1 Korsifenmi keskiarvo, ja sit se aloittaa vain 46% vaihdosta hyökkäysalueella. Ja jos te katsotte noita ZS-prosenttimerkintöjä tuolla, niin te huomaatte, että siellä on jotkut pelaajat on 57%, Taves, Williams ja Lucic. Elikkä ne on kaikista offensiivisimpia pelaajia näin keskimääräisesti kaikista tästä joukkueesta. Niin mun mielestä, niin onko se oikein semmonen kriteeri valita pelaajia puolustavaa vuoden joukkoja silleen, että ne aloittaa noin monta prosenttia vaihdoistaan sitten hyökkäysalueella? Et siellä on esimerkiksi nämä Jordan Stahl, Simmons, Marshall ja Bergeron, jotka todella sitä ansaitsee tänne, koska ne on todella puolustus niinku keskeisiä pelaajia sit loppujen lopuksi. Ja sit tuolla puolustuksessa niin Vlasic aloittaa tosi paljon vaihdoistaan tuolla omassa päässä. Entäs sitten Taves? Taves pääsi tähän joukkueeseen nimen puolesta. Selk-trofi äänillä aika lailla. Mitään muuta mä en keksi tässä. Mut sit tullaan tämmöseen kuin Justin Williams. Mä en voi käsittää, miksi se on tässä joukkueessa. Sillä on plus 18, okei. Mut se on sama kuin jollain Ovechkinilla liigan kärkijoukkueen Washingtonissa. Sen plus-minus on automaattisesti aika hyvä. Ja jos on sama plus-minus kuin Ovechkinilla, niin siis haloo. Ja siellä on vaan 27 taklausta, eli taklauksia ei voida laskea tähän, sillä on vähiten taklauksia tästä koko joukkueesta ylivoimaisesti. Sitten Williamsilla on tosin 40 blokkia, se on ihan hyvin, 40 blokkia, no se on ihan ok tässä joukkueen tasolla. Sillä ei ole juuri mitään kiekoriistoja, sillä on enemmän kiekon menetyksiä kuin riistoja. Sillä on ihan, no en mä sano, ihan keskiverto advanced statistics, että plus 3,4, mutta se aloittaa niin monta prosenttia sen vaihdosta hyökkäysalueella, että sillä on helpompaa pitää sitä kiekkoa kuin silleen niin kuin jollain Bergeronilla, joka aloittaa puolustusalueella vaihdot ja kaikki ne päivinen. Eikä sillä ole ikinä ollut yhtään ääntä missään Selk Trophy äänestyksessä minään vuonna ikinä. Joten siksi tämä kummastuttaa minua valtavasti, että mitään muuta kuin plus-minusta niin kuin en keksi tänne, ja siinä se on 12. Ja jos se plus-minus on niin brutaalia oikeasti valita ne sen perusteella. Sitten Lucic taklausten perusteella ja plus-minuksen perusteella. Ylivoimainen taklauksissa. Lucicilla on vähiten blokkeja täältä, eli sillä ei ole väli, jos on vaikka yhdestä, että se on tosi huono, koska se riittää, että on tosi hyvä, vaan joissain parissa hassussa. Ja sille ei kuitenkaan ole kauhean hyvät edistyneet sitä. Se on jossain Kingsissä. Siellä on aika monta hyvää puolustavaa pelaajaa. Se on 8 plus-minuksessa, niin se nyt oikeasti voi sanoa tuosta. Ja sitten ne taklaukset. Ja sitten nämä puolustajat, niin näissä menee vähän kimurantimmaksi. Suter sai paikan aika lailla, jos mennään tänne, niin nimen perusteella. Sanon minä. Sillä on vaan plus 5. Ei se voi, siis plus 5, plus miinus plus 5. Et ei se ole siitä ollut oikein kiinni. Siellä on loppujen lopuksi aika vähän taklauksia. Sillä on tosin aika paljon blokkeja, eli blokkit voisi sanoa, että se on ehkä niistä blokeista jäänyt kiinni, mutta aika lailla nimen puolesta omasta mielestä. Hedmankin, niin sanoisin taas, että itse asiassa mä en tiedä, olisiko Hedmaniskin nimen puolesta. Siis ei noista statseista nyt selkeästi näe, että miksi se olisi tuolla, paitsi että sillä on paljon pisteitä. Ja Vlasic taas tekee omaa pisteenätystään tässä. Siis se on hyvä ollut
hyökkäys päässä tällä kaudella, mutta ei niin hyvä omassa päässä. Kattokaa sen Korsifenvikin, miinus 0,5. Okei, se aloittaa niin monta prossaa vaihdosta omasta alueella, että se on ihan ok, vaikka olla miinus 0,5 siellä. Vlasicilla on hyvä plus-miinus ja Hedmanilla on hyvä plus-miinus. Niin, Hedmanilla on hyvä plus-miinus, aivan. Niin, taasko niistä jäänyt kiinni? En tiedä, mutta tuo Mazin, niin siitä tuntuu, että se on taklausten puolesta päässyt tuo Jake Mazin tähän joukkueeseen, vaikkakin sillä on ollut taas paljon pisteitä. Ja se on 16 plus-miinus tilastossa, 25 pisteessä. Elikkä näillä perusteilla, niin jos näitä statsia katsoi, niin millä ne, syyllä ne päästäni, niin kaikilla oli vähän erilaisia syitä sille. Mut sit toisaalta täällä, katsotaas näitä pelaajia, jotka sai 2 tai enemmän, niinku Kreider sai 3. Niin puolustavan kentän totvikorttia kauden aikana. Ja ne pelaajat oli Giroud, Backes, Hanzala, Komarov, Kreider, Shaw ja puolustajista Josi, Doughty, McDonagh, Murray. Ja miksi nämä eivät saaneet puolustavaa vuoden joukkue pelaajakorttia? Giroud ilmeisesti sen takia, että sillä on nähtävästi vielä saumat Ototyyn ja EA uskoo, että he sitten pistävät sen ehkäpä sinne sitten. En oikein tiedä, mikä tässä muuten on, koska Giroud on aika hyvä nimi kaiken kaikkiaan. Ja nämä kaikki muut, Backes, Handler, Komarov, Kreider ja Shaw. Heillä yksinkertaisesti niin ei ollut tarpeeksi pisteitä. Eli näinkin puolustukselliseen vuoden joukkueeseen niin pisteet ratkaisivat. Josi, Doughty, McDonagh, Murray. No, McDonagh ja Murray, niillähän ne pisteet olisi riittänyt. Ja lisäksi Murray olisi ennemmin menossa tuohon U24-totyyn. Mutta Doughty ja Josi onkin kummallisia. Mä annoin Drew Doughtylle ennustukseksi 100%, että se saa totyyn. Mut nyt tää on jotain käsittämätöntä tapahtunut ja tänne on laitettu sen tilalle, Josin ja Doughtyn tilalle, Vlasic ja Mazin. Ja jos otetaan tästä nyt sitten, niin Josi, no okei. Saattaa päätyä offensivetotyyn. Se on 4. pisteessä tällä hetkellä, mutta Doughty on vasta 10. pisteessä. En mä näe sillä mahdollisuuksia oototyyn. Eli jos se nyt jäi pois, niin Doughty jää niinku ilman totyä kokonaan. Vaikka se on tosi hyvä Norris Trophy -kandidaattikin tälle kaudelle. Tää on tosi ristiriitasta mun mielestä. Noin muut voi vielä ymmärtää, mutta ehkä tota Doughtya nyt ei nyt ihan kuitenkaan. Joten sitten loppu siihen noin pelaaja-analyysit ja mennään nyt tänne sitten, että pisterajat ensinnäkin tälle viikolle, ne on noussut aika paljon, eli nyt lähtee nämä pelaajat itsessään. Jotenka muistakaa siis, että näiden kaikkien pelaajien yksityiskohtaiset statsit löytyy HUT Plazasta. Ja sitten tässä oli vielä nämä 3 teoriakorttia ja selityslyhennysdiaa, mitkä selventävät siis sitä, että mitä nuo kaikki lyhenteet näissä tulevissa pelaajidioissa oikein tarkoittavatkaan. Joten tässä nämä muut kortit, mitä tuli, eli merkkipäällä flashback, potki ja sitten jopa pari hyvää junior flashbackia, Seigin ja Doughty. Ja Doughtystahan ei voinut tulla sitä D-totyä nyt tälle viikolle sen takia, koska se pistettiin tonne junior flashback-hommeliin. Eli se oli ilmiselvä sinällänsä, että se ei voi edes olla tässä D-totyssä, siis alusta alkaenkin. Mutta se, että miksi he pistivät Doughtyn tonne junior flashback-hommaan, niin oliko se vaan tosi ajattelematonta vai miettikö ne yhtään, että mitä ne oli tekemässä sen suhteen? Että miksi ne pisti sen Doughtyn tonne Junior Flashback-osastolle, että se oli vielä päivän, se on nytkin vielä saatavana paketeista Junior Flashbackina. Brutaala. Nämä muut pelaajat, niin Vermette on hyvä aloittamaan, ja sit se on nopea, ja sit sillä on jopa hyvät pisteet, se on top 23% tällä hetkellä, vaikka totuja tulee aika kovalla tahdilla. Arnel on hidas, ja en tiedä siitä, en suosittele, Kjuttin en suosittele, Marlö on nopea, suosittelen 12%, mutta siinä on merkkipaalu, sillä ei ollut Movemberin, en tiedä. Miller maalivahti. Ja sitten nämä flashbackit, Gomez, Morrow, niin näitä, jotka katsoo HUT Plazasta, niin siellähän on boostattu ne legit meininkien mukaan, eli teoria kakkosten mukaan, koska niillekin oli mielivaltaisia boosteja tapahtunut, jos katsoo HUT Headista, mutta niin kuin miinus jotain kaikki, vai oliko se näin, niin sitten siellä näkyy ne teoria kakkosten pohjalta ne statsit siellä, eikä teoria ykkösen. Mitkä oli esitelty siis viimeisimmässä legendavideossa tuossa uusien legendojen analyysi kakkosvideossa jatko-osassa. Siis Comets on ihan näillä perusteilla ihan hyvä, mutta en tiedä paljonko sekin nyt taas maksaa. Sillä on 75 kunto, eli brutal.
Moro, en mieti tommosia Wyvernia. Bouchard, no sehän on nopsakka ja sehän on muuten hyvä, mutta tässä vaiheessa ei edes pääse enää edes prosenteille, koska taso on niin kova. Andersen maalivahti, Daily, top 2 prossaa, Talbot maalivahti, Elliot maalivahti ja Seikin ja Dauti muuten vaan huonoja, vaikka ne nyt silti nopeus ja ulkopuolinen kokonaisuus riitti sille, että mä merkitsen niille pisteet. Sen jälkeen meillä on täällä huti ulkopuoliset totukortit. Kearns, Pettit, Rautio, Järvinen, Vogue, Genassi. Elikkä Pettit näkyy olevan selkeästi huonoin noista 7-4 kokonaisuus huti ulkopuolella, ja kaikki noin muut on 87-84 kokonaisuus huti ulkopuolella. Kuhut kokonaisuus on 85-88 huti ulkopuolella. Genassi, Järvinen, aika samantasoisia. Vogue on silloin 85 aloitukset Vogueilla. Elikkä jos te haluatte tunkea sen nelossentteriksi, niin mikäs siinä, onhan sillä 92 nopeuskin muistaakseni, 81 kunto, että niin, jos sen voin saada vaikka halvalla tai jotain. En kyllä tiedä, tai jos koko ajan paketista saa, niin voin sitä käyttää. Miksei? Ja sitten tuo Körssi, niin sekin taas vähän parempi kuin noin muut, vähän irtoa tuosta selustasta suhteessa noihin muihin kuin 87 huti ulkopuolella. Mutta läheskään ei niin hyviä NHL ulkopuolisia totukortteja kuin mitä oli viime viikolla, mutta ehkä niitä silverbackkejä kannattaa kuitenkin avata. Kyllä se nyt on selvää, että niitä tullaan avaa vaan murto-osa suhteessa siihen, mitä viime viikolla oli Nylanderin ja Matthewsin kanssa ne esimerkkeinä. Ja sitten tämän videon viimeinen dia, jonka jälkeen sitten jäädään odottelemaan vain jotain leppoisampia aikoja videoiden teon suhteen. Tosi kuin nytten. Ja en mä osta enää kuin 2 pelaajaa tässä. Sitten on varmaan jengi valmis. Tai no sitten Larsson, jos ei Larsson saattoa työ, niin sitten mä joudun ostamaan varmaan yhden raitin pakin. Mutta sitten muuten tiimi on aika lailla valmis. Eihän se paljon ole tullut maksaa, koska sai jotain tämmösiä hulluja äijiä jollain 8 000:lla. Sitten niitä tuli totyt ja sitten myi 100 000 ja näin ollen. Joten tässä oli sitten nämä viimeinen totydia, jossa on nämä NHL-pelät. Siellä on Luongo on 99 ulkopuolella, eli sitä ei kannata käsitellä sitten enempää. Mä oon 6 Movemberia loppujen lopuksi. Jos mietitte, niin viime viikolla oli 10 movia. Nyt vaan 6. Siinä on se selkeä ero, kun yhteisö on tekemässä totyjä, kun sitten taas, että EA on tekemässä totyjä. Elikkä, jos otetaan Williams pois laskuista, joka on huono kokonaisuuksinen, no okei, maan siinä on myös 92. Mutta Williams on 95 huti ulkopuolella, pisteet 458, Rove 83 ja top 10%. Ja joku Justin Williams 92 toty on selkeästi heikoin pelaaja tässä totyssa. Muut pelaajat on kaikki top 5% sisällä ja hutin ulkopuolinen kokonaisuus vaihtelee välillä 97-99. Toisin sanoen, mitä noille niin kuin lähtee tekemään eroa keskenään, kun ne on noin ylivoimaisia. Mä voin tähän loppuun tehdä vaikka semmonen lyhyen Excel-vertauksen siitä, että näkyykö toinen erot vähän paremmin, kun ne pistää ne suoraan pistejärjestykseen. Mutta muuten niin käydään läpi näitä. Siellä on top 1% on 1, 2, 3, 4, 5 pelaajaa. Patrice Bergeron 478 pisteet. Davis 475 pisteet. Kopitar 481. No okei, 82. Ja Kopitar on paras pelaaja ylivoimaisesti. No kyllä sen kokonaisuudetkin pitäisi näkee. 99 kokonaisuus, niin kyllä se sitten hoitelee sieltä. Ja sitten Suter 478 DRB myöskin puolustajien kärkeen toistaiseksi. Mutta sen näkee sen lopputuloksen vasta sitten myöhemmin, että mitkä nyt missä mennään sitten oikeasti. Hedman meni kakkoseksi pakeista, Lasis meni vitoseksi pakeista, 475-47 pisteet. Sitten siellä on vielä vähän Masin jäi vähän jälkeen, 468 pisteet. Elikkä selkeästi Masin on huonoin näistä tämän viikon tutuista, mutta se on silti todella hyvä top 3%, elikkä se on silti unelmajoukkueen tasoinen pelaaja. Jotenka sitten näistä hyökkäistä vielä, niin siellä on Jordan Staalilla on vielä hyvät aloitukset, sillä on tosi hyvät pisteet vielä sen päälle top 4%, mutta hinta tulee varmaan olemaan semmoset 300 000, enpä sitä tiedäkään. Marchand, mä en tiedä sitä, kun se on semmonen aika kääpiö loppujen lopuksi, tuli pistevähennyksiä sille aika paljon. Lucic, se on vähän hitaampi kuin noi muut loppujen lopuksi, vaikka silläkin on 94 luistelu, niin silti kun verrataan näitä pelaajia toisensa kesken, niin Lucic jää 5%. Stone, se on varmaan hintalaatusuhteeltaan paras tästä joukkueesta, koska siitä tuli tosi paljon halvoja moveja kauan aikaa sitten. Lucicistakin tuli ihan ok halpoja moveja kauan aikaa sitten, ja Luongosta sitten vielä varsinkin sen päälle, niin ne varmaan niin kuin lähtisi aika halvalla, niin kuin
Stonikin 94 kokonaisuus, eli hinta liikkuu 180 tonnissa, niin se on kyllä todella edullista, mutta se johtuu vaan siitä kysynnän ja tarinan laista, että niitä on tosi paljon marketissa, että kaikki varmasti, jotka siihen on varaa, niin saa omansa, koska kyllä niitä riittää siellä myynnissä vielä pitkään. Simmons on tosi hyvä myös, ja okei. Tuskipä mä nyt enempää jaksan analysoida tästä. Mä voin näyttää ne vielä ne loppuun tähän ne selkeimmät pistejärjestykset näille kaikille totypelaajille tästä. Mutta muuten niin se taitaa olla siinä tältä erää. Nää totyvideot on vähän pitempiä kuin nämä muut videot, koska analysoitavaa riittää. Mä oikeesti näissä videoissa siis loppujen lopuksi haluun analysoida näitä. Tuosi kuin vaan normi totvi-videoissa, missä mä nyt ei ehkä niin paljon hotsita muu kuin vaan läntätä ne pisteet taululle. Ja sitten poistua paikalta vähän äänin ilman edes mitään jälkihöpinöitä. Kuten nytkin, niin varmaan jää ilman jälkihöpinöitä tää homma. Että mä alan keskittyä, koska tää nyt tuli eilen. Mä nauhoitin tämän kello 17.26. Elikkä nyt tää valmistuu tästä. Tän jälkeen syömää. Sitten IFKin matsi, editointi siinä jossain välissä. Sen jälkeen valmistautuminen giveaway-striimiin. Ja sit se onkin siinä. Ja huomisesta lähtien mä pidän sitten lukulomaa aina tonne 8. huhtikuuta saakka. Videot tulee automaattisesti sieltä sitten pikkuhiljaa. Jotenka se siitä tältä erää ja pysykää valppaina näitten EA Suomen mahdollisten tulevienkin kömmähdysten varalta. Jos vaikka sattuisi ensi viikolla sama juttu käymään. Joo, mutta se tästä tältä erää ja moi moi.